Hyvää huomenta täältä Liettuasta, Žagaresta. Tämähän on lähellä rajaa tää kaupunki. Nyt on ensimmäinen yö täällä nukuttu ja tultiin tähän leirintäalueelle, mikä yksi pariskunta on rakentanut. Meillä on leiri tässä, tästä sai sähköt on tuossa takana ja tässä on tämmönen vanha tuulimylly tässä reunalla. Heillä on tässä myös tätä kentturaa, että voi ilman sähköäkin olla missä haluaa. Ja piha on aika iso. Tuolla aidassa on tuo portti. Siellä on tommonen pieni joki, jonka rannassa on penkkiä, että pääsee istumaan sitten siihen. Tässä oli Kemsan tyhjennys, Raikkaan veen täyttö. Harmaan veen tyhjennys kuulemma oli tuossa, en ole käynyt katsomassa, kun eilen tyhjensi. Heillä on tää omia viljelyksiä tässä pihamaalla sitten ja huoltorakennus on tää ruskea, mikä on tässä edessä. Elikkä tuossa ajettiin sisään tuolta portista. Portit on auki. Ja tässä vilkastaanpa näitä vessoja. Elikkä tässä on nämä sosiaalitilat. Siinä on pyykkikonetta. Vitosella sai käyttää pyykkikonetta. Ja vettä mainostivat, että on juomakelpoista. Täällä on pari suihkua. Suihkukoppia, aika tilavia suihkukoppeja on nämä. Naulakko on tässä oven luona. Penkkiä ei ole pukeutumista varten, mutta muuten on kaikki. Sitten on pari vessaa tässä. Tuntuu, että joka käytön välissä, kun on käynyt jossakin kylillä, niin taas on siivottu. Mutta uudet tilat ja hyvät. Siinä oli Suomen lippu ja Žagaren maakunnan lippu ja sitten on kirsikkafestivaalien lippu. Ja sitten on näitä muita tässä. En tiedä mikä tuo keltainen oli. Katsotaanpa sisälle. Ja tässä on tää huoltorakennuksen tää toinen puoli. Eli täällä on jääkaapit ja toinen astianpesumahdollisuus. Toinen oli ulkona. On mikroa ja vähän kattilaa, jos tarvitaan. Kaasuliettäkin on tuolla. Sitten on ruokapöytää, jos haluaa syödä ja pieni kamiina lämmitykseen ja sohva ja vähän jotain peliä siinä näkyy. Vieras kirja, että täytyypä laittaa siihen nimi vielä tässä. No niin, sinne on pukstaavit raapastu. Toivotettiin hyvää kesää ja alue on erinomainen ja menestystä bisneksi. Joo, eli tässä oli tosiaan tää sisätila. Heillä käy myös moottoripyöräilijöitä jonkin verran ja nimenomaan käyvät tuolla. Yöpyvät teltoissa tai sitten noissa asuntovaunuissa. Täällä on näköjään hinnastokin. Tässä on monenlaista. Rouvalla on tuolla lasityö ja korupaja tässä yhteydessä, niin tässä on jotain hänen töitä. Tässä oli näitä huoltoja, niin esimerkiksi tuossa on tuo vessa ja harmaan veden tyhjennys, mutta tää oli hyvä tässä, että tässä on vessahuhtelu oma letku, sitten on juomaveelle vielä yksi, missä on pikaliitti, että saa oma letku. Sitten on tää puutarhaletku, mikä on viety vähän tuohon kauemmaksi, niin siitäkin saa omaa raikasta vettä. Mutta nimenomaan kun siellä Pirtsai-kämpingillä, mikä mukavasti oli 5 tähteä, siellä oli vain yksi ja sama letku, niin ei siitä vihtinyt ottaa juomavettä, kun toiset tunki sitä vessaa ja toiset tunki sitten raikasvesisäiliöön. Niin mukavampi, että on selkeästi merkitty ja erillään ne laitettu sitten sillä lailla. Hyvin kyllä kasvaa nuo
luonnon antimet tässä. No niin, nyt lähdettiin pyöräilemään tänne Sakaren keskustaan tänne kartanolle päin ja heijastiliivi asiallisesti niin kuin huomaatte. Eli täällähän poliisit sakottaa, jos ei pyöräilijällä ole heijastiliiviä. Se on pakollinen varuste. Kypärästä ei ole niin väliä täällä, mutta tämä kartanon puisto ja alue, kartanon alue on saanut 4 miljoonaa euroa rahaa. Ja tätä on nyt 2 vuotta kunnostettu, eli täällä on nämä maastot perkat, tänne on tehty polkuja, istutuksia, kunnostustöitä ja muuta. Ja tuossa kartanossa on majoitusta, se on remontoitu, siellä on uudistetut majoitustilat ja niin hotellihuonetyyppiset. Ja 20 euroa yö maksaa, löytyy ihan Booking.comistakin se kartano majoitus Sakaressa, Sakares Manor. Ja käyhänpä kattoo, että miltä siellä kartanolla muuten näyttää. Siellä oli muistaakseni kuulemma joku pääsylippu, olisiko 5 euroa tai jotain, mutta sehän me nähdään. Eli tässä rupeaa näkyyn tätä kartanoa tosiaan, johon pääsee tutustumaan. Ja jossa myös majoitusta on. Mihinkähän me saadaan pyörät parkkiin. Tuolla on Sagares Adventuresin koulutettu opas vastassa meitä. Tuossa on tommonen wifi aurinkokennolla toimiva kännykkäparkki, missä voi ladata puhelinta ja siitä saa myös polkupyöriä ilmaa ja muuta tämmöstä tästä. Voi kuunnella audiolla turisti-infoa ja Bluetoothilla ja muuta. Siinä on monenlaista palvelua. En ole muualla niin kuin meillä nähnyt tämän tyyppisiä palveluja. Ihan kiva idea. Kertoisiko opas nyt, että mihin ollaan menossa? Sagaren kartanoon mennään. Niin tää on keisarinnalta saatu jollekin ruhtinaalle tai kreiville annettu tämä alue ja sitten se on tämmöinen kuin Nariskinin suku 1800-luvulla ostanut tai saanut omistuksensa ja rakentanut tänne valtavan, tätä paikallisesti palatsiksi. Ja sitten tässä on 70 hehtaarin puisto, tämmöinen englantilaistyyppinen puisto, joka on arkkitehti Riikasta käynyt suunnittelemassa. Ja sitten täällä on näitä rakennuksia, Tudor-tyyppisiä, englantilaistyyppisiä rakennuksia, hevostallia ja maneesia, hevostenhoitajan asuntoa, metsähoitajan asuntoa, meijeriä löytyy, siis kaikki mahdollisia sen aikaisia ammatteja, mitä tässä kartanolla on tarvittu työväelle ja sitten niiden päälliköille on ollut omat asuntonsa tähän Tudor-tyyliin tehtynä. Ja tämä palatsi on sitten iso kaksikerroksinen, kaksisiipinen juttu ja siellä on nyt näitä Sakarin historiaan liittyvää näyttelyä ja taidenäyttelyä ja paljon tämmöisiä metsästykseen liittyviä aiheita. Mennään sisään katsomaan. Siellä on maakunnan alueen esittelyä ja koko Liettuan kartalle. Täällä on sitten jotain metsästyshistoriaa. Selkeästi, kun täällä on näitä sarvia ja metsästyskoiraa ja pienempää riistaa. Eli tässä on nyt sitten eri kansallisuuksia 1800-luvun lopulla ja 1900-luvun alussa täällä on ollut paljon väkeä. Parhaimmillaan 14 000 ihmistä Sakaressa ja täällä on ollut latvialaisia, saksalaisia, juutalaisia, jotka on annettu oikeus muuttaa alueelle joku 100 vuotta ennen sitä. Ja ne on tehnyt paljon näitä yritystoimintaa ja saanut tämän elinkeinot käyntiin täällä Liettuassa, niin kuin Sakaressakin. Eli tuossa on kuva kaupungin keskustasta ja se keskusauke on täynnä tuommoisia pieniä rakennuksia, joissa on sit erilaisia artesaaneja tai kraatareita, suutareita, satulaseppia, viininvalmistajia ja leipomoita ja olutpanimoita ja kouluja ja kaikkea muuta. Eli
Tämä on ollut hyvin kansainvälinen. Puolalaisia tietenkin ollut ja venäläisiä myös sitten. Tässä on kuvattuna nuo alueen käsityöläisammatit, mitä täällä on ollut. Eli siellä on palveluammatteja ja sitten on tämmöistä ruokatuotantoa ja tämän tyyppistä ollut hyvin vahvasti täällä. Ja tässä on jotakin entisajan näihin liittyviä työvälineitäkin näytillä. Tässä on sitten tämä paikallisen nykyisen kulttuurin ja aikaisemmankin erikoisuus, tämä Variksenpelätin juttu. Täällä joka vuosi näiden kirsikkafestivaalien aikana valitaan kaunein Variksenpelätin ja lähes kaikki ihmiset laittavat pihalleen tällaisia. Tässä on tehty Guinnessin ennätysten kirjaakin on tehty semmoinen, kun ihmisiä oli pukeutunut variksenpelättimiksi, niin sieltä pitäisi löytyä edelleen semmoinen ennätys, mikä on Zakaressa tehty. Tilahoitajan toimisto ja nämä on tosiaan vanhan mallin mukaiset esimerkiksi nämä tuolit, mutta koska tämä on EU-Interreg-rahalla kunnostettu, niin vanhoja tuoleja ei saanut kunnostaa, vaan piti ostaa uudet, eli se on rahoituksen ehtona. Nämä on näitä erikoisuuksia, mitä täällä on. No niin, nyt on tässä kartanon sisällä käyty ja kuvaillaan vähän näitä ulkopuolta. Eli tuolla kakkoskerroksella on ne majoitushuoneet, ei päästy niissä käymään, kun kaikki oli varattuna ja myytynä, mutta 20 per henkilöyö ja on kuulemma suihkutkin ihan hyvät ja muuten. Suihku lähti tässä kartanon pihalla. Kartanon sivupuolelta tässä on toinen sisäänkäynti. Pääovi oli tuolla, mistä äsken kuvattiin. Istutuksia ja patsaita uusitaan koko ajan ja näitä reittejä tehdään kuntoon. Nyt pyöräiltiin tänne kartanon taakse, kun täällä on tää kartanon vanha hevostalli ja tätä puistoa on alettu nyt rakentaa sillä EU-rahalla kuntoon. Tuossa on joku onko tuo maneesi vai mikä tuo on. Ja valtavasti on joka paikkaan istutettu näitä puita. Joskushan tää tulee hieno. Tää on monen hehtaarin alue tämä laajuudeltaan. Tänne on tehty tämmöisiä istumapaikkoja ja leikkipuistoakin. Grillipaikkaa ei kumma kyllä ole, mutta roskiksia on ja lasten leikkivälineitä ja pyöräteline on tehty kans näköjään puusta siinä. Mutta en tiedä. Täytyy käydä katsoa mikä tuolla on, joku huvimaja vai onko tuo grillikatos. Palataanpa juttuun. No niin, tuolla näkyy vähän sitä hevostallia ja maneesia ja on tää kyllä valtava alue. Tää on monta hehtaaria. Melkein yhtä iso kuin kaupungin keskusta. Ja eihän tää paviljonkin mikään grillipaikka ollut, vaan tää on ihan tämmönen, mihin voi tulla vaikka omia eväitä nauttia esimerkiksi. Tai muuten vaan istuskelee. Sitten tuolla on tommosia jykeviä palkeista tehtyjä penkkejäkin välillä. Mutta mahdoton homma on niittää tätä heinikkua kyllä tämmössä puistossa. Tässä on tämä Sakaren uudempi kirkko, joka on heti tässä kun tullaan kaupunkiin tai kylään. Katsotaanpa kun täällä on nämä kirkkojen ovit auki aina, niin minkälaista täällä on.
Aika koristeellista. Tästä kirkon pihamaalta. Täällä on patsaita ja muuta. Kaunis rauhallinen paikka. Tässä näkyy paremmin tämä kokonaisuus tästä puolelta, kun sopii tähän kuvaan paremmin. No niin, nyt ajateltiin laittaa lounasta tässä ulkona ja on toki muinakin päivinä laitettu, mutta meinasin paistaa porsan sisäfilestä, semmoisia suikaleita, ostettiin kokonainen sisäfile tuolta torilta ja se oli semmoinen tarkistuksen mukaan 4 euroa oli kilo ja tosi hyvä lihakauppias oli siinä. Ja sitten ostettiin perunoita, uudet perunat oli semmoinen euron kilo. Ostettiin kilo ja sitten ostettiin muutama kurkku maksoi 59 senttiä, eli varsin edullista toriruokaa. Nyt on tuolla uudet perunat kiehumassa sisällä hellalla ja meinasin tässä ottaa tuossa kasarissa vähän ruskittaa niitä possunsuikaleita ja vähän maustaa ja tehdä semmoisen kastikeliemen siihen. Saa vähän tuohon perunoiden päälle valella. Katsotaanpa saajanko syttyyn. Tämä vähän tuuleskelee aika kovaakin täällä. Mutta ehkä tuo tuulisuoja sen verran auttaa. Tässä on nyt puolet sitä sisäfileistä suikaloitu ja paistellaan tää puoliska. Riittää meille 2 kyllä kovasti tästä mitä perunoiden kylkeen saa. Pippuria aluksi tänne ja sitten nyt alkaa olla hyvin ruskistunut, nyt voidaan ruveta laittaa nestettä. Tulista chiliä menee tästä nyt sitten. No niin, nyt siinä on meidän liemi hautunut jonkun aikaa ja laitetaan vielä lisää tänne. Laitetaan Philadelphia sulatejuustoa. Eiköhän tästä tuu hyvää makua tuohon lisää. Sinne sulailee tuo juusto nyt kun se kiehuu tuossa niin samalla. Tuon näköinen se nyt on, kun se on kiehunut vähän kasaan ja panin lieden kiinni tai tuon kaasun kiinni. Ja tämmönen kokonaisuus. Siitä nyt tuli tämmönen pikainen lounaskokkaus. Ainakin tuossa kastikeliemessä on maku.